Bö! Tänään ajellaan sitten ihan meikäläisen suosikkiautolla, nimittäin Fordilla ja kaiken lisäksi vielä Ford Caprilla, joka on vielä kaiken lisäksi täyssähköinen. Tässä kyllä osuu kaikki mahdollinen mun henkilökohtaisiin preferensseihin tässä autossa, ainakin näin niin kuin nimellisesti. Mutta minkälainen sähköauto tää Ford Capri nyt sitten on? Tää on vielä neliveto, mutta onks tää oikea Capri? Se selvii tällä videolla. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Nyt on kyllä ihan pakko aloittaa vähän tästä Fordin historiasta, koska nyt on kyseessä näin merkittävä automalli. Ford Caprihan tuli vuonna 1969 ensimmäinen malli ja siinä oli vähän samaa filosofiaa käytetty kuin Ford Mustangissakin. Mustang oli tosi suosittu auto Amerikassa ja se kopioi niin kuin suuren osan tekniikasta ihan perusperheautosta ja sitten tehtiin vaan vähän sellainen urheilullisempi kupee ja se myi hyvin siellä Amerikassa ja Fordi sitten siitä innostui ja ajatteli, että tehdään sama homma Euroopassa ja otettiin Ford Escortista suurin osa alustatekniikkaa ja moottoreita ja tehtiin sitten tällainen kupee kaksovinen urheiluauto eurooppalaiseen makuun ja saatiin Ford Capri aikaiseksi. Oli vähän muistakin autoista sitten moottoreita lainattu. Taisi olla Transitissa ja jossain muissakin tätä V6 SX-moottoria, joka silloin oli se huippumalli siinä Ford Caprissa. Mutta sama filosofia, lainataan vähän sellaisesta perusperheautosta osia ja tehdään vähän houkuttelevampi, urheilullisempi auto. Mulle tää on niinku aina Ford Capri on ollut vähän se semmonen rouheempi versio siitä Escortista. Ford Escortteja on harrastettu tosi paljolti ja harrastetaan edelleen ja ne on ollut hienoja harrasteautoja ja todella suosittu automalli Fordin historiassa. Ja mun mielestä kuitenkin tää Capri, niin siinä on ollut aina vähän enemmän sellaista röyhkeyttä ja tavallaan siinä on ollut mun mielestä se filosofia, että jos sulla on rintakarvoja, niin näytä ne. No en mä nyt näytä teille mun rintakarvoja, vaikka niitä onkin aika paljon. Onks tässä uudessa sähkökaprissa nyt sitä sellaista rouheutta ja rintakarvoja, mitä mä ainakin oletan, että Caprissa pitäisi olla? No jos nyt ulkonäöstä lähdetään liikkeelle, niin tämähän on vähän niin kuin väkisin tuotu niitä ykköskoppasen Caprin ominaisia design-elementtejä, mutta kun tämä korimalli on kuitenkin neliovinen SUV, josta on nyt vähän väkisin koetettu tehdä kupea ja vähän väkisin koetettu tehdä muka urheilullinen, niin en mä nyt tiedä, onko tässä ihan hirveästi sitä Capria. Tässä nyt tietysti löytyy näitä design-elementtejä, etuvalot ja takavalot on koetettu vähän mukailla sitten sen ykköskaprin valoista, että edessä on vähän niin kuin tuplavalot ja sitten siinä keskellä on sellainen muka maski keskellä, musta maski sama takana. Takana sitten on vähän sellaiset tuplavalot ja keskellä sitten semmoinen musta paneeli, joka oli myöskin niissä ensimmäisissä Capreissa, varsinkin niissä RS-erikoismalleissa. Kylkilinjassa nyt sitten tietysti toi C-pilarin muoto koittaa jäljitellä nyt sitä Caprin tunnusomasta C-mallista, sen muotoista takaikkunaa. Ja no, ei se nyt ihan täydellisesti kyllä mun mielestä sitä jäljittele. Se ei ole sellainen yksi yhtenäinen kaari niin kuin noissa alkuperäisissä Capreissa se oliva. Ja tossa moni kyllä näkee Polestar 2 linjoja tossa kyljessä, että onhan siinä paljon samaa. Ja sitten siinä ykköskoppasessa Caprissa, niin siinä oli sellainen jääkiekkomailan muotoinen kylkipokkaus ja sellaiset pienet valeilmanottoaukot tuossa takapyörän edessä, mutta sellaisia tähän ei ole nyt sitten tuotu, että kylki on aika tasainen ja suora. Ja nyt tässä on myöskin vanteissa yritetty vähän sellaista nelipuolasta RS-vannetta kopioida, mutta tässä on kuitenkin 5 puolaa, niin se ehkä viittaus jää vähän vaisuksi siihen kohti, että jouduin aika pitkään katselemaan ennen kuin tajusin, että nämä vanteet on ehkä yritetty saada sen
RS-vanteen näköisiksi. Mutta varmasti siellä Fordin päässä, niin kuin monella muullakin perinnemerkillä, niin siellä on nyt istuttu ison pöydän ääressä, mietitty, että nyt tämä maailma sähköistyy ja nyt meidän pitäisi pystyä kilpailemaan noiden kiinalaisten kanssa. Niin mitäs valtteja meillä nyt on, että me pärjätään tässä kilpailussa? Ja sitten varmaan joku on siellä viitannut, että meillä on aika hieno historia Fordilla olemassa, että miten me voitaisiin sitä käyttää. Ja tämä nimien kierrättäminen on nyt sitten yksi tapa käyttää sitä historiaa hyväksi ja toivottavasti selvitä tässä kovassa kilpailutilanteessa. Tämä on mun mielestä aika semmonen pehmo Capri, että ei tässä ole sellaista samanlaista rouheutta kuin niissä ykkös- ja kakkos- ja kolmoskorisissa Capreissa silloin 70-luvulla. Mutta mun mielestä kuitenkin ei nimi autoa pahenna, että parempi laittaa tälle nimeksi Capri, kun keksii joku konsonanttihirviö, josta kukaan ei tiedä mitään. Ainakin se herättää tunteita ja nykyään eletään tällaisessa maailmassa, että pitää herättää voimakkaasti tunteita puolesta ja vastaan. Ja ei mun nyt ehkä ihan hirveät puolesta tunteita ole Caprin suhteen tässä autossa, mutta ei mulla ole myöskään vastaan. Että mun mielestä on toisaalta hienoa, että tämä Capri-nimi jatkaa elämistä. Että jos tämä olisi ollut joku ihan uusi nimi, niin ne vanhatkin Caprit olisi unohtunut pikkuhiljaa sinne historiaan, mutta nyt se saa vähän niin kuin uutta boostia sitten ne vanhemmatkin Caprit. Eli mä uskon, että tämä on hyväksi kaikille vanhojen Caprien omistajillekin, että saattaa jopa arvo vähän nousta ja saattaa jopa muutama uusi harrastajakin tulla lisää, kun ehkä hankkii tällaisen uuden sähköcaprin ja sitten kiinnostuu automallin historiasta ja ehkä hankkii sitten semmoisen vanhemman Caprin tämän kaveriksi. Me käytiin tuon Lempäälän johtavan Capri-asiantuntijan eli Markku Majorin kanssa pikkusen vertailtiin. Markku kävi kokeilemassa tätä uutta sähköcapria ja sitten vertailtiin Markun ykköskoriseen Capriin, niin onhan se aika valtava ero koossa ja kaikessa muussakin, mutta se on sitten eri video, niin käykää katsomassa se. Lähdetään itse tähän autoarvosteluun ja ulkonäkö nyt tulikin varmaan käytyy siinä aika hyvin läpi, eli tää on tämmönen hyvin pyöreälinjainen ja ei ehkä sellaista mitään mieleenpainuvaa featurea tässä ole, mutta ei myöskään mitään vikaa. Ja mun mielestä mä tykkään tästä sähköcaprista paljon enemmän kuin siitä Ford Mach-Estä, eli sähkömustangista, Ford Mustang Mach-Estä. Ne, jotka ei tunne ehkä sitä Caprin historiaa, niin tää näyttää uudelle autolle ilman mitään sellaisia historian havinoita. Tää ei ole ehkä niinku selkeästi sellainen retromalli, kun taas ehkä se Mustangi on, varsinkaan niistä Mustangin takavaloista mä en ihan hirveästi tykkää, pösössä on vähän samanlaiset. Mutta tää on siis todella paljon isompi kuin se alkuperäinen Capri, ja nyt jos verrataan siihen Polestar 2, niin on myös paljon isompi kuin se Polestar 2. Näette tässä vähän kuvamateriaalia, kun oli vierekkäin Polestar 2 ja Capri, niin kyllä se koko ero on aika merkittävä. Korkeudessakin taitaa olla 10 senttiä ero. Ja jo ID4 kanssa tää on korkeudeltaan hyvin saman mittainen. Olikohan tää ihan pikkusen pidempi kuin se ID4. Ja tommonen hatchback-luukkuhan tässä on, että ihan hyvin on tavaratilaa käytettävissä. Ja sikäli myöskin auttaa varmasti tää pitkä hatchback-perä myös tuohon kulutukseen. Että täällä on ollut ihan kohtalaisen hyvä kulutus. Mutta palataan niihin sähköauto-ominaisuuksissa. Ulkonäkö on ehkä vähän sellainen pyöreä, saippuapalamainen ja pieniä niitä Capri-viboja sinne on vähän uitettu sisään. On jotain historiaan yhteyttä, mutta ei ehkä mitään sellaista merkittävää puolesta eikä vastaan. Että ihan asiallisen näköinen auto mun silmään. Sitten kun hypätään tänne sisälle, niin mun mielestä täällä on kyllä aika hyvin kaikki kohdallaan. Että kuskin ergonomia, penkkiä lukuun ottamatta. Tässä on nyt nämä ilmeisesti vähän niin kuin peruspenkit ja tämä istuinosa on kyllä aivan liian lyhyt ja sivuttaissuunnassakin pitoa on todella huonosti, mutta tähän saa 200 eurolla sellaiset paremmat penkit, niin ehdottomasti kannattaa ne sitten tilata. Sitten tulee tämä pituuden säätö tuohon istuinosaan ja
taisi tulla hierontatoiminnotkin, eli ne paremmat penkit kannattaa sitten ehdottomasti ruksia, jos on vähänkin pidempi kaveri kyseessä. Ohjaamon yleisilmessä hallitsee tämä näyttö, joka on nyt sitten hyvin erilainen. Tämä on pystyssä niin kuin Mustang Mach-E:ssäkin, mutta nyt pitää muistaa, että tämä on tehty siis sen Volkswagenin kanssa yhteistyössä, eli tämä platformi on tämä sama MEB-alusta kuin ID.4, Cupra Tavascanissa, Audi Q4, Skoda Enyaqissa, Skoda Elroqissa, ID.3, ID.5, ID.7 ja monessa muussa. Eli tämä on nyt varmaan niin kuin yksi suosituimpia sähköautoalustoja ja mä näen sen kyllä pelkästään hyvänä asiana, että käytetään mahdollisimman monessa samaa. Siitä tulee paljon synergiaetuja ja tuotekehityskustannukset per auto pienenee ja autovalmistajilla on mahdollisuus tehdä vähän rahaakin eikä vaan pelkästään tappiota. Mutta anyways, tässä on pystynäyttö ja tykkään kyllä, että tää on paljon parempi kuin samankokoinen vaakanäyttö. Ja tää on vielä vähän niin kuin kallistettavissa tää näytön kulma tässä ja sitten se paljastaa tuolta takaa tuollaisen salalokeron voisi sanoa tai kassakaapi, johon voi sitten laittaa arvotavaroita, jos poistuu autosta. Mutta ergonomisesti tämä on tosi hyvä tässä loivassa asennossa. Käsi yltyy hyvin tähän näytölle. Oikeastaan ainut juttu, että tuolla yläreunassa on aika monta tuollaista painiketta, mitä tarvitsisi painaa, niin jos ne olisi tässä alareunassa, niin sitten ei tarvitsisi kurotella sinnekään. Eli ihan pieniä juttuja, millä saisi vielä ergonomiaa paremmaksi. Ja nappuloita ei ole oikeastaan. Tässä on ainoastaan hipasukytkimillä volumesäätö ja pysäköintikamerat ja sitten täältä löytyy valopainikkeet tuosta kuskin tai ratin vasemmalta puolelta. Ajosuunta valitaan tästä oikeasta viiksestä ja vilkut ja valot ja pyyhkiät löytyy. Vilkut ja pyyhkiät löytyy sitten tuosta vasemmasta viiksestä. Ja sitten tästä ratista löytyy ajoavustimet ja vakionopeussäädin ja sitten tietysti infotainmentin ohjausta. Ja erittäin hyvä kokoinen hanskalokero, tai ei hanskalokero, vaan keskikonsolin lokero löytyy tosi syvä, että tänne mahtuisi kyllä meikäläisen kameratkin oikein mainiosti. Mutta ei tässä ehkä sisustassa on pari ihan pientä viittausta tohon alkuperäiseen Ford Capria. Yksi on niistä tässä ratissa on tällainen alumiinin värinen osa, jossa on muutama reikä ja mulle tulee tästä sellainen Springalex-ratti mieleen, sen puola, jota käytettiin siinä ykköskorisessa Caprissa ja mä voin pistää tähän näytteeksi, miltä se näyttää se alkuperäinen ratti. Ja sitten toinen juttu, nämä oven kahvat vähän nousee tälleen ylöspäin ja siinä alkuperäisessä on vähän samanlainen kahva, mutta tosi paljon pienempi vaan. Et en tiedä, oliko tämä viittaus nyt vahinko vai tarkoitus, mutta joka tapauksessa tämä ohjaamo on kyllä mun mielestä ihan asiallinen. Ja sitten on tuossa vielä kuljettajan edessä tollanen soundbari ja Bang & Olufsenin äänentoistolaitteet. Ja kuljettajalle löytyy toi sama keskinäyttö kuin kaikissa MEB-perheen muissakin autoissa ja hudia löytyy myöskin. Eli sillain niin kuin kaikki palaset on tässä kohdallaan. Ja ergonomia on hyvä. Rattiin saa aika hyvin tähän saataville ja hyvä näkyvyys. Ehkä toi A-pilari on jotenkin vähän paksun oloinen, että peilin kanssa vielä, niin tarvitsisiko toi peili olla ihan noin pullee? Ehkä ilmanvastuksen takia tarvii, mutta tässä on sellainen pikkusen kuollut alue tuossa näkyvyydessä. Ja takapenkillä on myöskin ihan hyvin tilaa niin kuin kaikissa näissä isommissa MEB-alustan autoissa. Ja tavaratilaa löytyy myöskin. Taitaa olla ihan suurimpia MEB-alustan tavaratiloja, reilusti yli 500 litraa, pikkusen vähemmän kuin Skoda Enyaqissa, mutta hyvin on käytetty tässäkin ne sivukolot sieltä hyödyksi, ettei jätetä käyttämättä. Takapenkin lattia on tietysti ihan tasainen, eli siellä on hyvät jalkatilat. Ja tässä on nyt vielä sitten lasikatto lisävarusteena, mikä kyllä tuo tähän ihan kivaa avaruutta. Ja vaikka tää on vähän niin kuin kauempaa katsottuna tällainen matalampi tai kupeamainen tai sedanmainen, mutta kuitenkin tää on aika korkea tää auto, että kyllä tänne on ihan helppo nousta kyytiin ja oikein sellainen mukava käyttöauto, että tässä ei niinku oikeastaan mikään ärsytä mua tässä käyttämisessä, että sä voit istua kyytiin, ei tarvi käynnistellä mitään.
penkin lämmittäjät löytyy tuosta, ratin lämmitystä löytyy. Et aika hyvin on niin nämä tällaiset käytettävyyspalaset kohdallaan tässä autossa. No sitten tähän ajettavuuteen, niin mä en ole nyt kovin dynaamista ajoa tällä päässyt tekemään, vaikka onkin tosi paljon tässä viikon aikana ajanut, mutta on ollut vähän joulukuusen hakua ja muuta tällaista joulupuuhaa ja on kyllä todella hyvin niin kuin toiminut tässä käyttöautona. Suorituskykyhän löytyy tässä nelivetomallissa, on 340 hevosvoimaa, vähän yli 5 sekuntia 0–100, et varmasti nopein Capri koko Caprin historiassa näillä spekseillä, mutta ehkä sellaista tiettyä rouheutta ja räyhäkkyyttä puuttuu. Mutta en mä nyt tiedä, haluaisinko mä ihan sitä samaa rouheutta ja räyhäkkyyttä, mitä oli siinä alkuperäisessä, vaikka niissä V6 Capreissa. Kyllä sekin sitten jossain vaiheessa alkaa puuduttaa. Mä oon nyt ajanut tällä 1700 kilometriä, mikä on kyllä ihan niinku tää on ihan ennätyspitkä, mitä mä nyt yleensä näillä koeajoautoilla ajelen. Ja on tää on vaan niinku tosi käteen sopiva kulkuneuvo, käyttöpeli, että ei ole kyllä niinku minkäänlaista huomautettavaa tässä normaalissa käytössä. Niin, on siihen ajettavuuteen, niin ei nyt mitenkään semmonen superurheilullinen, ehkä vähän semmonen amerikkalaismainen pehmeys tässä alustassa, mutta en pidä sitä ollenkaan huonona asiana, että ehkä se nyt ikä tekee tehtävänsä, että tällainen tietynlainen mukava pehmeys, niin sitä alkaa jo niinku odottamaan ja toivomaan näistä autoista, että semmoinen tiukka urheilullisuus, niin se on pienissä annoksissa ihan mukavaa, mutta kyllä tässä normaaliajossa niin tää on aika hyvä paketti tällaisenään. Ja kaasupolkimen ja jarrujen tuntumassa ei ole mun mielestä niinku mitään ongelmaa. Et mun mielestä tässä on paljon parempi tää jarrutuntuma kuin esimerkiksi tuossa ID-bussissa, eli tää regeneroinnin ja kitkajarrun välinen ero, niin se on paljon paremmin saatu säädettyä. Ja tää alkaa heti hidastamaan, kun painat polkimesta. Eli siinä on sellaista tyhjää aluetta, mitä tuntuu, että noissa Volkswageneissa vähän on. Ehkä siinä on jopa karvan verran parempi kuin ne Volkswagenit. Ja tosiaan siellä käytiin niitä joulukuusia hakemassa ja oli vähän heikommassa kunnossa ne pikkutiet, niin ei ollut kyllä minkäänlaista ongelmaa. Oli kyllä auratut tiet, mutta aika liukkaat, mutta hyvin Capri siellä pärjäsi liukkailla keleillä ja ei myöskään maavaran kanssa ollut mitään ongelmaa. Mut sitten näihin sähköauto-ominaisuuksiin, eli tehoa oli se 340 hevosvoimaa ja aika reippaasti on vääntöäkin. 0–105,2 sekuntia. Akkukoko on nyt se 77 kilowattituntia. Se mikä tässä on erittäin hyvä, niin kulutus. Ei nyt tietenkään olla missään Tesla-luokassa, mutta 1700 kilometrin matkalla 22 kilowattia. Ja tässä on ollut aika paljon moottoritieajoa. Ja sitten tuossa on ollut ihan 8–19kin silloin, kun ajetaan sellaista 80 maantietä, niin kuitenkin ollaan pyöritty tässä nollakeleissä, niin on kyllä ihan niin kuin MB-alustojen parhaita kulutuslukemia tähän koko luokkaan. Ei suurta eroa ole, mutta kyllähän se sitten tarkoittaa sitä, että se reilu 300 kilometriä sitten menee lähemmäs 350 jopa. Tietysti se yksi erittäin tärkeä ominaisuus, se latausnopeus, niin ja sitten se, että täältä valikosta löytyy, kun menemme latausvalikkoon, niin täältä löytyy akun optimointi, pikalatauksen optimointi ja täältä löytyy nappula, aloita akun lämmitys. Ja tämä kertoo myöskin, että tämänhetkinen pikalatauskyky olisi nyt 39 kilowattia ja optimointi mahdollistaa 73 kilowattiin asti, joka vie 47 minuuttia. Tässä se on. Ottakaa mallia, Polestarit ja muut. Tälleen se pitää se homma hoitaa. Ja se toimii myös tietysti sillä navigoinnilla. Mutta kun on tuttuja latauspaikkoja, niin miksi mä menisin nyt navigoinnin avulla siihen samalle laturille, mihin mä oon mennyt jo 1000 kertaa aikaisemmin, kun mä tiedän tarkalleen, missä se on ja kauan mulla kestää sinne, niin mä voin vaan tästä sen laittaa päälle. Aivan loistava. Näin se pitää homma hoitaa. Ja
latausnopeudet lämmitettyyn akkuun on ollut myös tosi hyvät. Mä menin tuossa tuuliruusun Nesteen latausasemalle ja sain sieltä yli 190 kilowattia, mikä on siis yli speksin, tai tällaista 85 on toi speksin mukainen pikalautaustehon maksimi, niin aika hyvä, että tällaisilla keleillä saadaan yli speksin pikalatausteho, ja se kesti 4%–90% hiukan yli puoli tuntia se lataus, eli se 10–80 olisi varmaan siinä 20–25 minuuttia siihen väliin. Se alkaa olla mun mielestä aika hyvä nopeus jo. Tämän suhteen aika hyvä matkantekoväline tää auto kyllä. No vaikka tää onkin niin kuin mainio sähköauto, niin tää ei kuitenkaan saa hyvä sähköautoleimaa, ja siihen on oikeastaan yksi syy. Se vaatisi joko sen yhden polkimen ajon tai sitten V2L, ja kumpaakaan näistä ei löydy. Vaikka muuten onkin ihan mainio peli, niin ei saa nyt valitettavasti hyvä sähköautoleimaa näillä perusteilla. Mutta voi sanoa, että mainio sähköauto kyllä. Onko mainio sitten parempi kuin hyvä vai onko hyvä parempi kuin mainio? No sitä ei voi jokainen miettiä, mutta leimaa ei nyt tipu kuitenkaan, vaikka onkin mun suosikkiautosta kyse. Ja tietysti 11 kilowattin AC-lataus löytyy, että siinä nyt ei ole mitään ihmeellistä. Ei saa 22 kilowattin latausta. Vetokoukkun saa 1200 kiloa nelivedolle ja 1000 kiloa takavedolle. Ja nyt pikkusen on tuossa hinnassa ollut ihmetystä, koska nythän tämä Fordin maahantuonti siirtyy Hedinille, ja heidän sivuillaan jossain kohti lukee, että hinnat alkaa 46 000, mutta mä en sitten kuitenkaan sieltä konfiguraattorista löytänyt muuta kuin 51 000 oli siellä se halvin hinta. Eli voi olla, että sieltä on joku pienempi akkuinen versio tulossa ja se on sitten sen 46 000, mutta sitä ei vielä ole saatavilla. Eli nyt se takavetoinen 77 kilowattitunnin akulla, se on se 51 000 ja risat, ja sitten neliveto vain 53 000, eli hintaero on tosi pieni. Eli se 2 tonnia kyllä kannattaa ehdottomasti ottaa. Kyllä tämä neliveto on sen verran ykköshomma täällä Suomen talvessa, että ehdottomasti siihen kannattaa panostaa. Ja perusvärinähän tässä on hienosti tällainen keltainen väri. Olen kyllä tosi iloinen, että ei ole mitään valkoista tai harmaata perusväriä, vaan keltainen vivid yellow väri, niin saadaan vähän iloa ja väriä tähän elämään. Näin synkkinä ja pitkinä talvipäivinäkin niin saadaan pientä piristysruisketta hyvillä auton väreillä. Ehkä tämä Capri on niinku osoitus taas siitä. Ehkä tämä on nyt niin kuin MEB-alustan, nyt mun mielestä tämä on nyt MEB-alustan kirkkainta kärkeä. Tässä on jotenkin niin kuin kaikki aika lailla kohdallaan. On niin kuin tämä autopuoli kohdallaan ja on sitten se sähköautopuoli kohdallaan. Ehkä tässä Fordissa tai Caprissa ei tässä ole ehkä sellaista samanlaista premiumia kuin jossain Polestarissa. No ei tietenkään ole, koska hintaakin on vähemmän, mutta tämä on kyllä hyvä kansan auto. Tämä on erittäin hyvä kulkuneuvo ja sen lisäksi tämä on vielä Capri. Eli mä oon kyllä yllättynyt oikeastaan tästä, että miten tasavahva sähköauto ja auto tämä Capri on. Varmaan mun arvostelu pikkusen auttaa nyt tämä Capri-nimityskin, mutta vaikka tämä nimi nyt olisi joku muukin, niin kyllä tämä nyt taas osoittaa sen, että MEB-alusta on kyllä tosi hyvässä iskussa, ja nyt näyttää sille, että tämä Capri tarjoaa taas niin kuin hinta-ominaisuudet suhteessa todella hyvän tuotteen. Eli jos olette tämän koko luokan autoa harkitsemassa, niin kyllä kannattaa Capri käydä ehdottomasti koeajamassa, että tähän on saatu hyvät ominaisuudet suht sopuhintaa ja myöskin vähän sitä historian siipien havinaa, että kuulutte sitten Capri-jengiin, kun hankitte sähköcaprin. Mutta sillähän ei oikeastaan väliä, mitä mä tykkään sähköisestä Ford Caprista, vaan mitä sä tykkäät sähköisestä Ford Caprista, niin käypä kommentoimassa, miltä vaikuttaa videon perusteella, käy koeajamassa ja käy tykkäämässä videosta. Ja kun valitettavasti taaskin siellä on melkein 2/3 katsojista ei ole tilannut kanavaa, niin käykääpä tilaamassa, ja jos tarvitte apua siihen
kirjautumiseen ja tilaamiseen, niin kysykää vaikka sukulaisilta, vähän nuoremmilta sukulaisilta tai muuten taitavimmilta sukulaisilta tai ystäviltä, että miten se tapahtuu, niin se auttaa sitten aina kanavan toimintaa, kun meillä on enemmän katsoja, niin saadaan nopeammin paremmat ja uudemmat autot koeajoon. Kiitos kun katsoit ja niin, Caprin tunnuslausehan on ollut, että ensinnä yksi mitä käytettiin Amerikassa, niin oli sexy European, seksikäs eurooppalainen, ja sitten toinen oli se, että car you always promised yourself. En tiedä, pitäisikö vielä perua se bustilaus. Tai sitten mä odotan pari vuotta, että näitä tulee käytettynä, niin näissä on kuitenkin se 5 vuoden takuu Fordeissa, oliko 5 vuotta ja 100 000 kilometriä, niin se on aika kova juttu, koska aika monella muulla saksalaismerkillä on vaan se 2 vuotta, niin jos tällaisen nostaa pari vuotta käytettynäkin, niin siinä on vielä se 3 vuotta jäljellä. Nyt riittää, vaikka haluaisin tietysti Caprista puhua pidempään, mutta ei saa tehdä liian pitkää videoa. Kiitti kun katsoit ja käyt tilaamassa. Palataan seuraavalla sähköautovideolla. Bye bye!